Huomenta. Ihana aamu. Me tultiin tän Espanjaan tämmöselle pikku minilomalle Juhon kanssa. Juho on mun poikkis, Juho kuvailee mulle tämmöstä vlogia täällä. Me tultiin eilen ja lähdetään sunnuntaina sitten pois. Arkirutiinit on hyvä säilyttää myös lomalla. Mun arki ja yleensä loma-aamutkin, niin ne alkaa aina semmosella aamujoogalla. Ja mä meinasin, että mä voisin mennä tekemään tänään sen tonne rantaan, koska toi meri on niin ihana. Tulee tosi kaunis meikki. Sä oot niin söpis. Vettä, pyyhe. Ai niin, kajari on tärkeä. Missä se kajari oli? Tossa. Mennä. Onks avaimet? Onks sulla avain? Mulla ei avain. Ei mullakaan, ota se. Tossa. Ota sä. Sä oot niin paljon parempi huolehtii kaikesta tommosesta. Niin vapaa olo. Nyt mä teen tän mun lemppari meditaation. Mä horjahin jotenkin ihmeellisesti. Mulla meni pää mun perseeseen. Minä suihkuun. Mä kävin nyt suihkussa. Nyt kyllä juon päiväkahvit. Tässä on niin jees juoda päiväkahvit. Jotenkin tää maisema ja kaikki. Ihanaa. Musta tuntuu, että mä nyt lähden. Mihin sä meet? Jenni. Mihin sä meet? Jenni meni vessaan. Taisi olla vähän liian tujua toi etelän kahvi. Jenni on nyt tuolla vessassa ehostautumassa, niin lähdetään kohta syömään. Hullu nälkä. Tultiin nyt tämmöseen wokkipaikkaan, niin mitä me halutaan syödä? Otetaanko tommoset rullakebabit? Mm. Se olisi kyllä ihan, näyttää tosi herkulliselta. Otetaan semmoset. Joo. Mulla on ihan hullu nälkä. Tää on niin hyvää. Juho, musta tuntuu, että mä lähden nyt hotellille. Ihan, nyt on oikeesti, nyt lähettävä. Hotellille? Joo. Jenni, mihin siis hotellille? Kun pitää maksaa? Maksa sä! Mitä? Jenni, pysähdy. Mitä kävi? Vitu. Pistä se kebabi mahaan ihan sekaisin. Mä haluun hotellille heti. Lähetään. Mulla on vähän kylmä. Toi äsken oli kyllä ihan supernoloa. Näytikö mä kovin tyhmältä? Et sä näyttänyt tyhmältä. Tuommoista sattuu oikeesti välille jokaiselle. Niin kai. Tuntematon soittaja. Joku soittaa mulle. Hello? Tää on Respasta. Yeah. We're coming. Meidän pitää mennä alas. Okei. Okay. Yeah. Mikäköhän juttu? En tiedä yhtään. Hello, Jenny! Hello? I wanna kick you out of this hotel. Why? Because you smell so bad! Mitä vittu? Heittääks tää meidät ulos? Missii? Are you serious? Of course! Voiko tälle ees käyä? Mitä vittu oikeesti? Vittu, mä etin jonkun hotellin. Hymyile nyt vähän. Ihan oikeesti, Juho, mä vittu välillä et jaksa sua. Saatava se hotellihuone. Soita vielä yhteen. Mä haluan ainakaan nukkua kadulla. And how much does it cost? Okay. Otetaanko me tää? Onko siinä suihku? Is there any shower in the room? On siinä. Otetaan, paljon se maksaa. We take that. No, me otetaan se. Me saatiin Juhana pussu.
No niin, nyt saavutin tänne uuteen hotelliin. 301. Hitto, tässä ei ole hissiä, mutta ehkä me mennään nämä portaat. Me ollaan kovaa kuntosia. Voi vittu, näitä rappusia on paljon. Juho, et viittis vittu auttaa. Mä sanoin, että mä kuvaan. Vielä jaksaa, ei oo paha. Jaksaa, tuu ite. Poikki. Mulla on niin janoo. Mä oon ihan super thirsty. Nyt päästin tänne uuteen hotelliin. Toivottavasti täältä ei lennetä pihalle. Jenni juo vettä. Juotko sitä raanavettä? Joo. Kui? Tossa on paperia. Tää oma on ihan farssi. Mä haluun kotiin täältä. Huomenna lähdetään.